Sä tuota niin kahtelee, että kun tässähän meni tämä ketju jo voitti. Niin mä, että onkohan nämä muukki tuota niin ja kuinka tuota niin väliäksi mennyt. Pitääkö sen saatana vaihtaa kaikki? No en nää kovin väliltä tunnu nää etuuket. Entäs tää pikkuketju? Tämä on jo. Okei, kuinka paljon se taittuu. Teillä oli oikein paha saatana. Se tuota niin, tuossa meni ketju tuohon nui. Mä sen otin jo irti, onneksi otin se tuota niin, olisi varmaan jo seuraavien sajanpaalin aikana jo hajonnut se tuota niin tämä jatko, niin siinä on tuota niin se on syönyt sen puoliksi poikki ja se on tuon reiän syönyt tuosta aivan soikiaksi. Ja muutenkin niin tämä on tuota niin aika. Jos mä tuota ei lähde tätä vetää. Se on vähän huono. Yhdellä kellä näyttää, mutta siellä on kuitenkin aika paljon per lenkki on väliistymää. Mä löysin ihan tämmösen upo uuden. No, tämä on joku tuota joskus ostettu ketju ja otettu pätkä. Se on jäänyt tämmönen pätkä, jos mä teen sille väliystästä, niin ei se sivusuunnassa tuota enempää väänny. Tuo tekee melkein 90 astetta. No, se ei ole kuitenkin uuden. Jos mä teen sille, että mä otan jonkun toisen ketjun, joka onkin niinku tämä vähän sen tuota, niin eikä aivan vähäkään kulunut, niin ja sen laitan tuohon, se menee jakoon niin vituille. Räjähtää koko paska. Tuli tähänkin tuota niin eilisiltana kaverin kanssa urakoittiin sinne rasvanipat noihin. Noitten tuota niin napojen pää ympärillä. Kylläpä se olikin hyvä se vanha rasva, joka siellä oli, niin mä pyyhin sen tähän vaan, niin se oli tuommoista kokkareista paskaa, ettei sillä mitään tee. Joo, mä tota niin täälläkin mä vähän se aikaa eilen kun mä tota niin tulin taukoa pitähän, niin mä siinäkin tein vähän töitä. Mä siitä on jo tota niin niinku nämä neljä riviä oikonut hyväksi. Nämä silleen, että näin niinku ns ilmavirtaa. No on siinä vieläkin vähän sen tuota niin, mutta sen ei niin hirveästi pitäisi ilmavirtaa vastustaa. Sitten näkyy, että se on ollut tuota niin tuolta tuommoiset alat on heti mennyt, mutta niitä on oikonut. Ja sitten tuo nuffi jäähytin, niin mä tuota niin otin asioista selvää, mä kahtoin YouTubessa muutaman tinausvideon. Ne oli kyllä alumiinisiin radiihin, mutta mä en tiedä, että onko tämä päällysysteemi jotain messinkiä vai mitä, vai onko tämä alun perin ollut keltainen vai mitä paskaa, mutta tuossa on tuo aika nätti reikä, niin mä vähän ihan vaan toholla sitä lämmitä. Mä mietin aluksi, että olisi semmonen toho, missä olisi oikein pieni se liekki ja näin, mutta kyllä se joutuu ihan kunnon systeemillä tekemään ja mulla siihen on oikein lyijyllistä tinaa ja fluksiakin mä ajattelin siihen vähän laittaa. Ja mä en tiedä, että pitäisikö mun kokeilla sitä tuohon varmaan vanhaan jäähyttimeen, joka on jossain tuolla nurkassa. Niin, ja mä tuota ei tuohon paalikärryhyn tein, sahailin tämmösiä
25 senttiä pitkiä rauanpätkiä. Ja ne hitsataan tälleen vähän niinku kolmion muotoon. Ja ne sitten tulee siihen paalikärryyn kylykehen ja niitten päälle sitten tulee nuo lankut, mitä siinä onkin. Se tulee 25 senttiä molemmin puolin leveenee. Ja sitten keulahan päin mä laitan varmaan, no mä voisin sen pari lankkua laittaa, niin tuleepa ainakin hyvä. Niin se tulee tuo reuna samalle kohdalle kuin nuo renkahan ulkosyrjät. Siihen asti leveenee tuo. En tiedä tuleeko siitä niin maailman komeimman näköinen, mutta jos se ei miellytä, niin tekee sitä siihen kunnon lankkukanne päälle. Tulee johonkin tähän kohdalle se lankku. Siihen jää tämmönen väliin, mutta ei se missään kuulu. Näitä tulee 5 kappaletta niitä tukirautoja, eli tuohon keskelle päähän ja sitten niiden väleihin vielä se 85 sentin välein aina tulee yksi tukirauta, että eiköhän tommoinen senttiä havainnetta kestä. Mutta joo, mun pitää ruveta ottaa paalaa ja pois perästä, ei se on sen verran tarkkaa hommaa, ettei se paljon pysty kuulua.